Tennis on kasvattanut suosiotaan lähivuosien aikana. Helsingin tenniskentät ovat alati varattuja ja valmennuskursseille jono. Kasvu on tasaisesti niin aikuisen kuin lasten parissa. Tennishallit on aika täynnä tällä hetkellä kaikissa kasvukeskuksissa ja meidän seuroissa valmennustoiminta vetää tosi voimakkaasti sekä aikuisissa että junioreissa, niin seurojen toiminta on kohtuullisen täyttä. Suomen tennisliiton puheenjohtaja Teemu Purho puhuu tenniksestä helposti lähestyttävänä ja edullisena harrastuksena. Koulutennis sekä iltapäiväkerhot tuovat paljon uusia lajin harrastajia. No, se on hieno tapa meillä markkinoida lajia ja sillä tavoitetaan suuri määrä lapsia ja sitä kautta myös perheitä ja päästään ehkä niihin ruokapöytäkeskusteluihin, että voisiko laji olla tennis, jota lapsi rupeaa harrastamaan. Tenniksen trendikkyys ei ole syntynyt sattumalta. Sosiaalisen median vaikuttajat ovat alkaneet julkaisemaan tennikseen liittyvää sisältöä alustoillaan, tuoden tenniksen yhä useamman ihmisen maailmaan. Purho kertoo Tennisliiton harkitsevan yhteistyötä vaikuttajien kanssa tenniksen kehittämiseksi. Kuitenkin merkittävin tekijä on Suomen menestys kansainvälisissä tenniskisoissa. Meidän rooli on tietysti enemmän sitä lajin markkinointia ja sitten huippu-urheilun tekemistä, tukemista, auttamista ja sitä kautta tietysti, että meillä huippu-urheilu menestyy, parhaat pelaajat menestyy, niin sitä kautta tennis kiinnostaa. Kilpapelaamisen edistäminen on Purhon mukaan ollut tärkeä tavoite. Harrastustoiminnan lisääntymisen myötä on haluttu helpottaa kilpailuihin osallistumista. Tämä on yksi meidän keskeisiä juttuja, mitä me halutaan edistää ja avata kilpailemista, helpottaa, madaltaa kynnystä lähteä mukaan. Ja tänä päivänä pystyy kilpailemaan jo siellä omalla kotihallilla. Meillä on tosi paljon hallisarjoja, jotka on ihan paikallisia, hyvin matalan kynnyksen lajeja. Tennis on kaupungissa asuvalle hyvä valinta harrastuksen kaipuiselle.